No niin, morjesta. Haluaisin tällä videolla avata lisää minun taustoja ja vähän mikä tilanne minulla on päihdemaailmasta tai päihderiippuvuuden kanssa tässä maailmassa. Tosiaan minä 32 vuotta täytän syyskuussa ja puolet elämästä käyttänyt päihteitä. Enemmän ja vähemmän. Tosiaan korvaushoidosta tällä hetkellä Suboxoneella ollut on-offina pari vuotta about. Et muiden päihteiden takia se on katkennut. Ja, nyt on taas hyvä putki päällä ja ollut pitkään hoidossa. Ja, joo, minulla se Subutex ja amfetamiini on ollut pääosittaisia päihteitä, mihin ja bensoja, mihin minä olen ollut koukussa. Ja niiden kamppailu oikeastaan pitkään. Sanotaan viime syyskuusta asti, niin enimmiksi on ollut selvipäin ja pari retkahusta käynyt. Pari viikkoa sitten kävi retkahi käyttää amfetamiinia. Ja tosiaan ei kestänyt retkahus tällä kertaa kuin 2 päivää. Et yleensä saattaa ottaa kuukausiakin, että saa putke poikki. Niinkö näiden videoiden tarkoitus tulevaisuudessa ja näitä tällaista, että ihmiset saisi vähän koppia, minkälaista päihderiippuvaisen elämä on ja arkea. Näyttää vähän sitä, että ei me niin paskoja ihmisiä olla, kun ihmiset luulee, että siellä on stigmaa ja tabua meistä. Tykkään alkaa jakamaan tätä matkaa teidän kanssa. Et niinkö, ja sit siinäkin mielessä, että ihmiset oppis niinkö, että mitä se päihderiippuvaisen elämä on. Et ei meitä tarvitsisi pelätä, että ihan normityyppejä ollaan. Et siinä vähän taustoja ja syitä lisää ja jatketaan tällä. Kiitoksia ja olkaa kuulolla.